Lumi, sä oot koira. Muista, koira, ei lehmä. Koirat ei syö ruohoa. Hyvä. Hyvä tyttö. Hyvä koira. Mennäänkö nyt? Mennäänkö? Tule. Tule. Ei Lumi. Koira. Meinaatko sä taas oksennella jostain syystä? Meinaatko? Tuleeko oksu kohta? No. Oksettaako? Saa syödä, saa ottaa. Lumi, saa syödä. Saa ottaa. Syö vaan, jos on huono olo. Ei sitten tarvi sisälle oksentaa. Syö. Syö. Nami.